Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtehörp, ja tänään jatkamme Sporea. Ja näinhän mä sanoin, että nyt tehdään sitten täältä kuukausi tehdas meille. Noniin, tehdas. Minkä näköinen on tehdas meille? Mä pitäis tehdä siitä semmonen joku ihan hauska, sen pallomainen tehdas. Onks pallossa mitään järkeä? Plot. Nyt kyllä muistuttaa sitä jotain ihan muuta kuin... Juuti siis mai tehdas. Se kuka sanoo, että ei tehdas, niin ei selvästikään käynyt koskaan tehtaassa. Ja jos sit joku on oikeasti käynyt tehtaassa, niin sit on hiljaa. Tumma. Joo, that's my tehdas. Sitten ulokkeita. Tarviiko tää mitään ulokkeita? Juu, tietenkin tarvii. Tommonen. Ai, mitä sinne saa, mut niinku... Ootpas sä nyt kekseliäs peli. Peli niinku päätti olla fiksu, että... No, 4 sitten näitä teliveistä. Tähän näin laitellaan. Tää on sääli sinänsä, kun näissä on nää perut, niinku samat tota... rakennustarvit. Mutta ei pelätä kai, missä on tossa. Tehdas. Sinne pitää tulla joku liukuovi, pitäähän tehtaaseen päästä helpolla. Okei, just sit se myi sen. Joo, tiiän, tossa on toi kumoppainikin, jo mä keksin sen viimeksi. Siinä on, kato, oikein korkea arvo sille, mutta eihän tää sovi yhtään tähän. Jop, no. Joo, that's it. Sitten ikkunat. Joo, näitä tänne ympäriin. Eli tälleen niinku, että aina 2 alhaalla, 1 ylhäällä idealla. Taas, että niin en mä niin mitkä Nintendo. Sit mä oon silleen, että ite olet liian monimutkainen peli. Ja sit se on silleen, että niin onkin. Ja sit mä oon silleen, että on hiljaa. No ja siinä on... Vittu, sitä on tää torve. Juu, tännekin pitää saa parit ikkunat. Ja mikä tää paikka on tois, jos se ei ois ikkunata katolla. Ikkunat on the roof. Ja nääkin todennäköisesti... Ah shit, nyt alkaa loppua jo nää paikat. Katsotaan nämä yksityiskohdat. Olisiko tää jotain niinku kuulia, mitä laittaa yksityiskohtaan? Siis valokki. Me tehdään valokkeja. Ei mitään käsitystäkään. Eli valokkeja nähtävästi ei riitä kaikkiin paikkoihin, niin me laitan sen tonne. Tehdään näistä tämmöset isot. What? Tää. Eläkää kysykö, kuulkaas niinku. Tiedätte jo mun vitseistä, että mä helkkari voin improvisoimaan yhtään mitään. Nää soit tietenkin aika badass. Ja valokeila. Valokei, juu. Siinä ei mukaan toista säätönä päin. Fine. Ai niitä voi ottaa useamman. Okei. Koska näitä ei voi ottaa kuin yhden, niin mä laitan tän yhden tonne. Jaa! Yeah. Siinä on mun tehdas. Mitä tehdasta tässä on? Älkää kysykää. Tehdas. Siin, tää on tehdas. That's my factory. Niin kun tuota... Orja. What? Minne sä kirjoitat? Näin. Orja. Keskus. Orjakeskus. Jos pärjäät koulussa, niin joudut tänne.
Ahaa. Huomatkaa, miten ovelaa keksintöä tai jotakin.fi. No niin, sitten yksi tehdas tän. 1200. Eli jos mä laitan sen tähän, niin se aiheuttaa bad vibes tohon. Eli mä laitan sen tuonne. No nyt se on kyllä niin keskellä niinku tota noin, että mä laitan sen oven tohon suuntaan. Eli tyytyväisyys on nyt nana. Etkä mun täytyisi tehdä sit yksi viihdevestmesta vielä. Sure. Viihdekeskus, eli tää on nyt joku happy. Joo. Eli tehdään joku tommonen, joo. Kyllä. Sitten tota vaikka vähän leveä. Tommonen. Joo, sure. Sitten tota katto, joku oikein kivan näköinen kukkakatto teille. Hipille. Vipille kukkakatto, joo. Kato nyt kermakakku oikein, tai kesken, nyt se on kesken. Sitten ei uokkeet. Ovi, juu. Ovi pitää olla semmoinen oikein kutsuva mukava, että välillä kommentille. Tänne paikkaan. Se on oikein kutsuvan näköinen. Sitten oikein kiva määrä ikkunoita, niinku tämmösiä. Tosi mulla on paha juttu näissä mun ikkunoissa, että mä aina pistän näitä liikaa ja sitten tähän koko peli. Näyttää naamaata melkeinpä. Ja nää ikkunat on huonoja, nää vie ihan liikaa tota niinku... tota... materiaalia tai whatever. Et jos haluaa saada noita leikkijuttuja tuonne. Ja sitten tuo rahan määrä, niin se on kyllä kunnioitettava, että 50 tonnia tähän annetaan. Miksi tässä ei sun rahan määrä? Toi ei mennyt kyllä keskelle. Nyt se. Ei, se oli siinä äsken. Nyt, anna vaan. Let it be. Siinä on nyt noin. Sitten, nyt mä haluan näitä herkkumajuttuja tunkea tänne. Pieni valosäde. Joo. Tässä nyt ihan selvä, että mä oon näin keskellä. No en tiedä enää. Kiertoratavalo. Joo, tämmösiä mä haluun. Äläkä nyt olla jäkättömän, että tästä tulee liian monimutkainen. Tää on meidän viihdepalatsipiste jotakin nakki. Eikö tää olisi niinku aika kova menomesta niinku, että... Sit mä 3D-t luostan tän vyöskys. Kaikki mennä asuuteen. Kaunokki, sarvist, mitä näin? Mitä helvettiä? Kukka, mitä mä nyt kukalla tuolta? Ajaa vähän mainoksia. Nää on nyt kai mainoksia tässä hommassa. No joo, kaikkea erilaista. Tää voisi olla tuota silleen, että toi osoittaa tänne maahan. Näin. Siinä on sisään tulijat, voivat katsoa sitten jotakin. Mitä? Kuplasavutin. Kuu, joo, tää on kupla. Eikä taas loppu! Ja kun nyt loppu kyllä on fygetkin. Okei. Okay. No, se puhuttu bruttaa siellä kuplia. Sitten mä haluan... sienelmä. Mitä nää yksityiskohdat? Nyt tää pitäis olla tämmönen niinku... Sanokaa, jos mä oon väärässä, mutta eikö tämän pitäis olla niinku pystyasennossa? No ei tää noin voi. Paikka. Liitupää. Joo. Onks nää kaikki nyt niinku out of my reach?
Aukat tossa. No niin, sitten. Ja sit oikein niinku semmonen hauska piti sanoa. Hauskan näköinen. Iloinen talo, ei ilotalo, vaikka varmaan sitäkin. Eikö nyt pitää joku nätti, kiva. Näitä ihmiset tykkäis tulla tänne, näin tää tulee sen tehtaan viereen. Tai yks nätti siitä, että sä et saa aitsin, kun sinne menee. No, johan tuo hankala. Toi, siinä on nyt. Sitten tota tää on Film Town, niin onks Film Town? Finkinohan se on. Film Town on leffavuokraama. Film Town. Theo Town. I. Lo. Ta. Lo. Tai siis. Talo, jossa pidetään hauskaa. Jop. Eli hetken, toi nyt muodostaa tommosen ihan ihme viivan tohon noin. Mä miettii, että jos mä otan sen tähän, niin sit se niinku parantaa tota, eli se pitää pistää tonne. Yeah. Näin, that's my greatest work ever. Tyhmä kamera käännetään aina väärä suuntaan. Ja niin. Kinets, teres, motherfucking dickhead, attacking me. Mr. George, 22, ne muu on 30. My beautiful army, where the fuck are you? Eihän se edes muuten ampuu. Sieltä tulee mun armeija, aattepa nopeita tänne. No ikäänpä joo yks nähtävästi, jos riittää tää homma. Näin. Sitten, oliks tässä nyt sitten joku? En tiedä mitä noin tossa. Pois pois. Eli täällä nyt on sitten tota, minä hakeen toille takasin. Mä nyt liikun koko armeijan voimin, ei wow, what the fuck. No, mut mä opin viime pelistä, että noille ei tee yhtään mitään, joten anna palu. Se ampuu risteilyohjuksia tonne. Kaupunkis on hyökkäyksen kohteena, puolusta kaupunkia, siis sijoittamalla tykkää, lisäämällä rakennuksia ja kasvattamalla tyytyväisyyttä. Minähän teen tämän. Kerrotteko mikä kaupunki? Äkkiä mä tähän vierasen sen auton. Hurmetin. Siistin näköinen. Eikö mähän isken enemmän? Tääkö mä nyt vähän enemmän isken?
Ah, joo, mä voitan ton tappuun ihan niin. What the fuck? Mä en ymmärrä, miksi se menettää koko ajan. Okei. Jos jokin kansakunta saa hallintaa useamman kuin yhden kaupungin, kansakunta tulee näkyviin viestintäpaneeliin. Vie kohdistin kansakunnan kuvakkeen ylle, niin näet kansakuntien välisen suhteen. Tarkista kansakuntien suhteen taustat ja kansakunta on yhteyttä viestintäpaneelin kautta. Fuck. On tää vähän nyt tota... T2. Tää on idiootti keltainen nyt. Käytä nyt kaksi, nyt saatte yhden keltaisen tuhottu. Ja näin se on pakko tehdä, koska tuolla muuta ei kauheasti ole oikein. Sitä mä en tiedä, mitä toi iso tyyppi tos tekee, tai kas pois siitä. Sitten te ootte mun number one fleetti. Joo, tiiän, te ammutte mua. Tuhoutu, nyt se tuhoutu, ei kerkeä karkkuun. No. Sitten sinä menet hakeen tuon tuot takas. Pitäisikö sitä nyt tehdä lentokoneitakin sitten? Siis sitäkään mä nyt en tiedä, että kansiks mun täyttää tää kaupunki täyteen. Onko siinä mitään järkeä? No onneksi nyt ei kauhean pieni ampumaan siihen meikäläistä. Kyllä mä tarviin todennäköisesti niitä, mut itsekö ne maksaa ne tykit? Pystyks tää liikkuu kaupungissa tois? No, niin nyt niinku siinä on sitten joka suuntaan on yhdet tykit. Niin sen luulisi olevan ihan decentti. Mut sitten joo, pitää kai nyt nää veneet tehdä. Ja ei varsinkaan painamalla tuota näppäintä. Right, elikä nyt. Onks näillä nyt nää vakuuntanopeus? No sit se on tommonen. Voinko oikeesti tehdä sukellusvene? Ku siis sehän, tää on pinnan alla nyt. Joo, tää on, mä tein sukellusvene, no niin. Screw you guys, mulla on sukellusvene. Noin. Siis näillä ei ole mitään merkitystä minkään suhteen kanssa. Näin. Sitten nää on nyt vesi. Vesikelkka, vesilavat, vesitaso. Purjeet, ei mä oon purjeita. Tämmösiä leluja. Nesteturbiini, minkä näköinen vehettäjä on. No voi. Suihkumoottori veden alla. Hupputurbiini. Olisiko suihkumoottori mitä päätäis näköinen? No, mutta tää tajuu, et se ei voi olla video. Okei, okay, fine. Mä tein tonne. Ette voi kieltää minulta mun typerän. Fine. Onks tää nyt niinku... Nyt.
Joo, no niin, thanks. Siinä on se tietty pinta-ala, mihin saa vaan rakentaa. Noin, noilla mennään. Siinä on mun... Noin, sitten. Millaista aseistusta me vedellään tähän mun vehkeeseen? Mä... Toi on tää 4, 4, 4. Nää muut ois hauskaa kokeilla, kun nähän leluja. Sitten vedetään vähän teitä tonnemmas. Nyt se tuitkin kameraa. Toikin kelpaa. No, sitten tota... haluaisin lisää nyt hyökkäysvoimaa, mutta tota... Koska mulla on vaan 40 tästä tällä hetkellä. Tää on aika tasapaksu lelu. Tai itse asiassa voitais pitää tön tasapaksu lelu, joo. Ilma-aukot. Joo, ok, ilma-aukot. Plasmakanavat, juu semmoset mä haluan tänne. Nyt se ehkä vähän pilkistää videota, mutta ei sillä väliä. Mikäs tässä oli tota... Niin tää oli tää uhmatähti, joo joo. Kyllä sitten liian tota, nopeasti tulee näitä, niin mitä pitäisi rakentaa, että tää on vähän silleen huono. Tokihan näitä voi hakea netistä, mutta... Mennään meikäläisen jutuilla. Sitten. Ihan vitsin friikin näköiset kyllä, mutta... Se näyttää nyt jotain painovoimaa rikkovalta, niin... Saisiko tonne vielä? Tää on ihan aika hyvä, mutta tämmöset etsintävalot. Ei mitään ongelmaa tätä vastaan, tätä tukausta. Vähän epäilen, että tonne knokkaan saa mitään rakennettua. Ja sitten värjäys. Tää muuten enemmän kuin lentokoneelta, mutta tuli mieleen. Hähä, totta, tää on sopinut lentsikaksi, näin sitä hyvin. Tommonen vois olla aika decent. Se on tämmönen suht basic tää loppuun vähän. Toikin vois olla ihan kiva. Otetaan tää. Sitten tämä on nytten tota... Kun sehän on kantosiipialus on olemassa, niin tää on nyt sitten Teon jalka. Vene. Uskokaa hoviksen, se on yhdyssana. Ihan oikee vene on, ihan oikeesti.
Ai niin, nyt on sitten tommonen lelu. One please. Noniin, nyt on sitten... Yllätyshyökkäys! Veneitä paketissa. Hito on vaikea osua yhtään. Hyvä, ne tuhoutuu siinä. Toivaltailee tuottaa. Tällä saarellahan ei oo enää, kun täällä on yksi punkka. Tossa. Jota keltainen muuten pommittaa. Mä voisin periaatteessa kiertää keltaisen ohi ja tukata niitten peissin. Mä en kyllä varmaan, can I make it? Tykki yksi. Tuossa on jotakin niidenkin tyhmiä keltaisia aluksia. Mä en ihan ymmärrä nyt, että miksi ne saa jotain tämmöistä kauhean isoa harhaa tehtyä. Ja siinäkin, että jos mä klikkaan armeijan, niin saattaa noin pienettä jatkuu. Ai punainen tuhottiin, on niin hitsi. Olisi pitänyt mennä vaan sinne. Jäin leikkimään. Joo, kiva tapella siellä, kun mä en näe yhtään mitään. Hei, mun veneen. Voi pitää paikkaa, missä mun veneet on tuolta, ne vasta tulee. No niin, pro. Missä se armeija nyt vetelee? Tuolla noin, siis on niinku nyt niinku hanurista. No niin, tänne nyt tulee takaisin toi. Pystyykö tätä korjaamaan tai miten? En tiedä. Kun on vähän silleen, että niinku täällä ei nyt yhtään semmoista niinku automaattipuolustusta nyt voi niinku löytyä. Että. Ja sitten kun typerä yksi painikekin nappaa kaikki suoraan kiinni, että... Täytyy vaan siis pysyä täällä ja koittaa nytte edellyttää useampaa taloa. Be happy. Edellyttää useampaa taloa. What? I just made. Noi on mun asuinrakennuksia. Ketä tää vastaan tappelette? Mm.
Okei, siis nähtävästi niinku joo. Mä oon ymmärretty, että edellyttää useampaa taloa. Kasvaa yhdellä, no just no. Mä en tiedä, onko tämä nyt ihan järkevää, että tota... No nyt se kasvattaa kaupungin tuloja. Toi. Nyt mä voin laittaa sitten... Tohon tonnia. Ani. Nyt mun ylijäämäarmeija voisi oikeasti toimiakin. Ajattelen yksi kerrallaan näitä ajoneuvoja nyt eteenpäin. Mitäs on tää järkeä, mutta tota... Noin, ja nyt nää loput. Niin menee sit sen mukaan, missä vastustaja-alukset. Eli tällä hetkellä tässä, jossa ammuskellaan. Missä nää mun veneet menee siis? Nyt sen, missä tuo on joku vastustaja. Hito blaser sä teet teiltä. Tuolla on nyt mun joku vene. Niinku hitto on järkevässä paikassa otti. Niinku mitään käsitystäkään, sä jäät siihen. Noin. Koska nyt täältä lähtee, tai ihan sikavaikea, että karttaa katsoa samaan aikaan. Tonne. Miksi täällä alus on yhä tässä? Tuut nyt pois sieltä, helvetin tyhmä alus. Noin. Jäi kyllä niin lähelle, että... No. Sen täällä on taas joku tappelu meneillään. No nyt sen tää omat ampuu, niinku. That's the way to do it. Sitten tuolla on tappelu menossa. Oh, great. Tonne. Koska nyt, niinku, nyt pitää lähteä miettimään ihan uudestaan tää strategia tässä näin. No, räiskis, kapum. Koska nyt mä hallitsen jokaista alueen näistä... Tyhmä kamerakin ihan väärää suuntaan. Ai niin, tää on tää tässä, nää ampuu nää typerät. Ja mutta aika on kova ampuu. Be honest.
Et siinä on kyllä nyt vähän tommoista, että miten ton kykenee tekemään. Et kyllä se täytyy nähtävästi toi vallottaa tästä nyt vierestä pois. Miksi siinä nyt yhä näkyy toi niitten merkki? Yhden. No en tiedä minkä. No, mut nyt kokeillaan tuhota tää. Mm-hmm. En tiedä, olisiko tää helpompaa mennä ystävyyssopimuksella, on kyllä varma. Hyvä, hyvä. Nyt toi toimii tossa. Mitäs nyt haetaan nyt kaikkia esiintymiä yhtä aikaa? Muka mitäs minne saat menossa, typerys? Ja pitää ne sen lentsikat ostaa, mut niitä nyt ei saa vielä. Niin sä et oo mennys minnekään. Tää nyt on voi tuhota, joo ei siinä mitään. Heippa. Näin, niin mun armeija tuhoutui siihen saman tien. Se ei niinku mennyt yhtään läpi. Noniin, let's keep going. Joo, tää kestää kyllä ihan sikan. Mä tiiän, nyt on kestää ihan sika pitkään. Tällä hetkellä tää jakso. Mut minkäs mä mahan? Toi tykkihan ihan älyttömän tehokas. Et siis... Sitä mä en tiedä, miten mä menetin tän kaupungin, kun mua oli noit tykkejä. Toki ne taitaa olla ne biimisäteet, et ne ottaa sen tyki haltuunsa. Nyt one shot kill. Ah, close enough. Tuhotkaa se pois. No. Elikkä mulla on yhä noin esiintymät kaikki itselläni. Ja mun alukset toivon mukaan hoitaa tätä hommaa kotiin. Tämähän on mun. Kyllä mä sen jaap, kyllä se pysyy. No kyllä ihan niin vaikea nähdä noita mun auksia, että... Tuu vaan tänne. Topattua. Yhden rohto esiin nimen se kimppuun hyökkätään. No that's very nice. Eikä ne teki toisen tommosen tonne. Ai, jatkakaa tuhoamista. Koska siis kyllä mä nyt meinaan tästä nyt niinku hoitaa tän homman tälleen, eli mä tuhoon hitaasti näitä pois tästä. No niin, äkkiä nyt tuhotaan pois tosta. Tän toivon, että se keltainen käyttäis kaiken mahdollisen rahansa tähän hommaan. Ja valtaa se tyhmä kaupunki sit pois. Ei, nyt mä lähet menetin jo yhden rohtoon esiin tämän tuolta. Kun joutuin kikkailemaan täällä. Juu, ne luovutti. Nyt en tee kyllä armeijaa, mä en ymmärtänyt juju. No, tätä ei voi skipata. Cool. Joo joo, tää kaupunki oli mun jo aikaisemmin. Jees jees. Niin tää on uskonto nyt sitten. Niin sitten nyt näkyy, että tänne on tota... Joo, ei toi tuu saamaan tota. Mitäs tässä on tykkejä kaksi kappaletta? Niin sinne tykin kimppuun nyt mennään suoraan. Sitten tuolta joku yrittää tulla läpi, mut eipä hätää. Niin, siis toi on toi. Mut se on disapuoli mun tykin, se ei pysty ampumaan. En ois pitäisi olla ihan sikana näitä tykkejä, että niinku tää homma toimisi. Niin, tehdäänpä vielä tällainen tähän näin nyt sitten tota, että... Haistakaa
kanan, muna, sose, keitto ja jotka ovat viikon parasta ennen päiväyksen jälkeen. Se huoneen lämmössä. Siis siinä oli varmaan niinku pahin uhkaus niinku ikinä. Ei tilaa tykille. Miksi tää muuten näyttää tätä ihan ruman näkön? Sitten tohon viihde. Sitten tonne toi. Ja sitten saaks tehtaan tänne. Miksi ei tähän saa rakentaa? Okei. Tänne ei saa rakentaa. That's very interesting, or not? Mut noni, eli nyt niinku on niinku se idealtaan hoidettu tää homma vähän eri lailla. Eli nyt on niinku tykkejä näissä kaupungeissa, mutta toivon mukaan eivät heti lähde ottaa niitä pois. Et siis nää aluksethan toi yhtä leluja kuin viimeksikin, mutta... Tää vahingoittais aluksia, mutta täällä ei oo aluksia, otetaan pois. Joo. Vois tietenkin. Parannussade! Oh, se parans tota kanssa, että se oli vähän heikosti kyllä, että... Come on, tuhotkaa se ennen kuin mun tykki auto tuhoutuu! Kato persikkö, ne oikeesti totte. Se on aika hyvin. No nolla helaa tuolla yhdellä, okei. Okay. No joo. Eiku hetken, niin se oli tuhoutunut auto, mä katoin kevää. Mennään sitten käymään tossa sitä ennen. Ja tää on älyttömän pitkä jakso tähän yks nytte. Sitten. Tai pois. Elikkä lisäjoukot on jo tulossa, siitä ei hätää, mutta mä tarviin ton nieltävän kaivoksen pois. Mut joo, kyllä mä paljon nykkoon tuolla vettää tähän tää jakson pituus ja älytön. Mut joo, kiitoksia tämän jakson katsomisesta, jatketaan tästä tosiaan ensi jaksossa. Näkemiin! Hup! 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 Hup!